Iltaa. Nyt olisi testissä tällainen Halloween Extremely Hot perunalasto. Ja tämähän on erittäin tulinen habanero chilillä maustettu perunalasto. Ja sisältää habanero chiliä, että 0,1%. Kuulostaa aika vähältä, mutta saanut sitten nähdä. Ja Lidlistä euro 4,9 tämä maksaa 175 grammaa ja siellä sitten jopa tällainen varoitus, saa nähdä sitten onko aiheellinen. Ja otetaanpa sitten auki. No, tarkennan nyt. Sellaista. Ja maistellaanpas. No ja kyllähän tää nyt tietysti hieman tulista on, mutta ei nyt mitenkään polta kauheasti, että näitä oli muuten 3 tulisuusastetta siellä myynnissä ja tämähän on tulisin. Että ei ne muut sitten mahda kyllä kovin tulisia olla. Joo. Vähän oli pettymys kyllä, että ei kyllä ole kyllä kovin tulisia nämä, että miksi tää nyt ei tarkennu. Jees, no kyllähän näitä tässä syö, mutta ei siinä sen kummempaa, että olisi saanut kyllä vähän potkuakin olla enemmän sitten. Mutta joo, arvosanaksi annetaan 2,5/5, koska vähän pettää lupaukset kyllä tämä. Mutta joo, eipä siinä kuin hyvää Halloweenia sinne katsojille. Morjens.